2007 niin 5 vuorokautta Nosturissa siellä Olkiluoto 3 rakennustyömaan yläpuolella ja sieltä joku sitä touhua katteli, niin kyllä mun mielestä niin kuin muurahaispesä näyttää paremmin organisoituneelta kuin se, että okei, maailman suurin rakennustyömaa, mutta tosi huolestuttavan näköistä, etenkin kun miettii, mitä sinne rakennetaan. Hyvä, tämän Fukushiman ydinvoimakatastrofin jälkeen keskustelu on aika paljon kääntynyt siihen, että sen aiheutti maanjäristys ja sitten tällainen tsunami, joita Suomessa ei periaatteessa voi tapahtua. Mutta itse asiassa suomalaisissa ydinvoimaloissa on sinänsä ihan samat perushaavoittuvuudet, eli sen jälkeen kun ne kytketään pois päältä, niin niitä pitää pystyä jäähdyttämään, tai sitä siellä sisällä ollutta ydinpolttoainetta pitää pystyä jäähdyttämään noin 40 vuotta. Myös Suomessa tarvitaan jatkuvasti vettä siihen, että se voimalaitos saadaan jäähdytettyä ja sen veden pumppaamiseen tarvitaan sähköä. Vakavissa ydinvoimaonnettomuuksissa tapahtuu aina jotain, minkä piti olla mahdotonta. Mutta mahdoton tapahtuu aina uudestaan ja uudestaan. Normaalistihan sinne voisi vaikka soutaa tai uida. Siellä on sitä jäätä, minkä päällä periaatteessa voi kävellä, mutta sitten toisaalta se on sulamassa, niin ei tiedä, että voiko jäätä pitkin kävellä ja kestääkö se joka paikassa, niin sitten on hyvä olla noin kuivapuvut ja pelastusliivit. Me Greenpeacein aktivistit ollaan käyty Olkiluodossa ja Loviisassa, näissä Suomen ydinvoimaloissa ja sen lisäksi muissa ydinvoimaloissa ympäri maailmaa. Se oli suunnilleen vuosi sitten, vähän reilu vuosi sitten, kun Greenpeacein aktivistit meni tuonne Loviisan ydinvoimala-alueelle ja ne oli siellä joku 6 tuntia ja kukaan ei huomannut niitä ennen kuin sitten päätettiin lähettää lehdissä tiedot. Sen jälkeen kun ydinreaktori on sammutettu, sitä pitää jäähdyttää aika pitkää aikaa ja siihen jäähdyttämiseen tarvitaan jatkuvasti jäähdytysvettä. Jos sitä vettä ei saada, niin silloin ne sauvat alkavat jossain vaiheessa ylikuumeta ja saattavat sulaa, niin kuin Fukushimassa on nyt tapahtunut. Myös näissä käytetyn ydinpolttoaineen eli ydinjätteen säiliöissä tarvitaan vettä jäähdytykseen. Veden lisäksi ydinvoimalat tarvitsee koko ajan sähköä jäähdytysjärjestelmiinsä ja ylipäänsä valvontaan. Säteilyturvakeskuksen mukaan nimenomaan virran menettäminen onkin se pahin riski, mikä ydinvoimalaitosta voi kohdata. Tietysti on olemassa kaikenlaisia varajärjestelmiä, joilla tätä yritetään välttää, mutta pahimmat onnettomuudet syntyy sellaisissa tilanteissa, joissa useammat varajärjestelmät jostain syystä pettävät yhtäaikaisesti, kuten Fukushimassa kävi. Meiltä Greenpeacessa usein kysytään, että kannatammeko sitten ennemmin hiilivoimaa kuin ydinvoimaa, mutta totuus on se, että molemmista on mahdollista päästä eroon yhtä aikaa, jos vaan haluamme.